Viking Machine. Elettiin vuotta 1980, jotakin kesää. Siinä työkaverini Rantasen Seppo kysäsi minulta, että tulitko tuohon P-nuoriin huoltajaksi. Kun heillä ei tällä hetkellä siinä ole huoltajaa, kun siinä joku isä oli sitä työtä niin kuin oman työnsä ohella tuunannut. No minäpä sitten siihen suostuin. Suostuin siihen ja siinä meni se vuosi ja voittiin mestaruus 81 keväällä. Sitten siirryin siihen A-nuoriin. Täällä Tekojäällä muuten oltiin silloin ja oli kylmiäkin kelejä. Täällä Tuiskussa pelattiin, mutta siitäkin selvittiin. Kun 82 halli valmistui, niin se oli yhtä juhlaa, kun päästiin sisälle. Sitten 2 vuotta tosiaan A:ssa ja 83 siirryin ykkösdivisioonan joukkueeseen, eli tuohon Jypin edustusjoukkueeseen. Ja sitten 85 mehän noustiin sitten keväällä Liigaan. Se oli hieno tapahtuma. Ja sitten siitä tuli valmentaja uusi, Ara Virranhanu Oulusta. Ja 89 päästiin jopa finaaliin TPS:ää vastaan, jonka TPS voitti. Voitti, mutta saatiin ensimmäinen mitali Jyväskylään. Ja taittiin valita sinä keväänä myös Jyväskylän katsojat vuoden katsojaksi, niin kuin yleisöksi. Oli niin hieno meininki jäähallissa koko talven. Siitä sitten tuli 92 mitalia, sitten sitä taas tulee vielä pronssiakin. Sitten oli joku huonompi kausi siinä välissä ja siihen tuli sitten tuo Jortika Hannu sitä kautta pelastamaan kevät-talvella. Ja siinä sitten 97, joskus missä lie aikaa, niin puhelinkin pirahti siinä taas sen kauden jälkeen. Ja Jortikka heitä soitteli ja kyseli, että 20-pidissä olisi maajoukkuehuoltajan paikka ja siinä hän tuli sinne Vierumäelle kesäkuussa. Mä ajattelin vain sillä lailla. No siitä alkoi sitten 20-pisten maajoukkuehuoltaja taival. Ja vuoden päästä keväällä 98, tammikuussa me oltiin sitten maailmanmestareita. Sitten vielä siinä 3 vuotta sen jälkeen 20-pidissä ja sitten siirryin A-maajoukkueeseen, jossa ensimmäiset kisani olivat Saksassa. Saksassa 2001. Ja sitten siinä kävin olympialaisiakin 3. 2002, 2006 ja 2010. Ja tämmöisiä heikompia tapauksia on sitten tietysti tämä kotikisa Ruotsia vastaan, kun johdettiin 5-1. Kuinka ollakaan sitten hävittiin se peli. Se oli ikävä muisto. Siitä turnamentista toinen tapahtuma Torinossa. Meillä oli kyllä hieno joukkue Torinossa. Yksi katkeilun maila, voiko sitten kaiken muuttaa? Sitä ei tiedä, mitä olisi tapahtunut, jos aloitus olisi uusittu ilman katkeamista. Mutta nämä olisivat semmoisia huonompia tapahtumia. Sitten iloisiakin tapahtumia on tietysti viimeiset olympialaiset Vancouverissa. Saatiin pronssimitali taisteltua siellä. Se on jäänyt niin kuin mieleen. Tosiaan päästiin Jypin kanssa liigafinaaliin 2009 keväällä Kärppiä vastaan. Oli hienoa ajella Ouluun. Aurinko jo paistoi siinä keväällä. Ja kuinka ollakaan voittiin Kärpät puhtaasti 4-0. Se oli Jypin ensimmäinen mestaruus. Ja se ensimmäinen mestaruus on aina hieno, niin kuin oli se ensimmäinen mitallikin silloin 89. Että tämmöisiä muistoja näistä mestaruudista. Toinen tuli sitten 12 Lahdessa. Että kyllä nämä mestaruudet jää mieleen. Duffahan tänne toi silloin vähän niin kuin sitä voittamisen kulttuuria silloin. Ennen mestaruutta tuota Mikkelistä, missä oli voittanut paljon siihen mennessä. Ja ketkä on tässä jäänyt mieleen näitä ajoilta, niin jokin se Arto. Arto on jäänyt mieleen silloin 84, kun hän tuli tänne ensimmäiseen kun Liigaan nousti, niin Erkka oli valmentajana silloin, sekin Erkka ja sitten tämä Jortika Hannu tietysti ja Ara Virta ja tämmöisiä. Meillä on paljon ollut valmentajia, ketkä on sitten ollut tuolla eri maajoukkuissakin valmentamassa. No tässä silloin Divaressa, kun aloittelin niitä huoltajahommia, kun siirryin edusjoukkueeseen, niin teroituskonekin oli semmoinen Ruusenlevin pesukoneen moottorista rakennettu pieni semmoinen. Nykypäivänähän nämä kaikki työkalut on kaikki niin kuin parantunut. Eihän meillä siihen aikaan ollut 83 omia pesukoneita eikä mitään kuivaa rumpia tuolla meidän pukutiloissa.
meillä oli semmoinen pieni koppi tuossa, missä me puettiin aina reileihin ja peleihin ja sitten siirrettiin kamppeet kuivariin. Ei ollut edes omia tiloja silloin ensimmäisinä divarivuosina. Mehän saatiin tuo oma koppi vasta vuonna 90 joulukuussa, missä nytkin toimitaan. Vanhaa sekin on, mutta hyvin siinä on pärjätty. Että nykypäivänä tuo kaikki tämmöinen pyykinpesu, kaikki tämmöinen hygienia, niin toimii viimeisen päälle. Pestää joka reeni ja pelin jälkeen kaikki alusvaatteet ja pelipaikat, kaikki tämmöiset näin pois. Että kaikki työkalut tosiaan, jarruskoneita on, kaksikin kappaletta ja muotoilukoneita ja tämmöisiä, että kyllä tämä on niin kuin eteenpäin mennyt tämä huoltajakin homma siitä, mitä tämä oli täällä tekojäällä, varsinkin silloin 80-luvun alussa. Se on se jypi hommissa ollut tässä kohta niin kuin 39 vuotta. Ja nyt tässä on tässä kuussa 25.10. on peli JYP-KJK, mistä alkoi myös JYPin liigataivaalla 85 JYP Hockey Team HJFK. Nyt se päättyi mun osalta silloin 25.10. siihen peliin. Sitten kaikkihan kyselee, että mitä sitten, mutta en mä ole suunnitellut sen päivän jälkeen yhtään mitään. Et mä menen päivä kerrallaan, koska jos tässä rupeaa suunnittelemaan, niin se ei kumminkaan aina toteudu. Siitähän tulee vaan ressi, että tuokaa ei taas pitänyt paikkaansa. Mutta kyllä mä ajattelin tuossa mökkielämää lisätä keväällä ja syksyllä vähän pitempään. Pitempään ja remonttia siellä pitäisi vähän duunata. Mutta hallillähän mä tuun tietysti käymään pelejäkin katsomassa, että eiköhän myö hallilla nähdä. Kiva kun katsoitte. Valtra, your working machine.